Uskalla. Loistava Daniel. Hieno. Väinö, hyvä Elsa! Ja Elsa, jatka! Hyvä, tosi hieno! Hyvä, Eino, hieno! Loistavaa! Hyvällä pelipäällähän tänään on. Hyvä Eino! Koikkalainen osallistuu! Hyvä Elsa, hyvä liike! Ja Elsa, jatka! Lisää Vanoa. Vaatos. Taas Noa, ketä pidät? Uskalla! Hyvä Ossi! Kannattiko kaikkea seistä rivissä siinä? Sofia Valtsu, kannattaako seistä vierekkäin?
siihen palloon vaan, jos se tulee siihen. Ota pois. Omat paikat. Mennään lähemmäksi sitten. Topia. Ossi lähemmäksi. Valtsukas ylemmäksi. Ylemmäksi. Sinne vaan Sofia, sinne vaan! Mä valtsu! Se on si lähelle, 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 lähelle. Ei tuu, ei tuu, ei tuu, ei tuu. Ja jatka, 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 jatka! Hyvä Sofia! Hieno Sofia! Hyvä! Hienoa, jatka! Pää kääntyy missä vastustaja! No, missä vastustaja? Taas missä vastustaja? Ja Daniel. Laatos. Hei sininen! Jatka, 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 jatka! Sieva, sieva! Loistavaa! Hyvä Daniel! Sitten peruutellaan! Taas missä vastustaja? Katse muuallekin kuin palloon! Elsa vielä, Elsa vielä, sunno, sunno. Niin, vielä, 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 uskalla, haasta, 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 haasta. Tai Daniel. Upea. Hei vaan, jatka, jatka! Pallo vaan, pallo vaan! Jäi, no jatka, jatka, jatka! Hyvä, Eino, hieno! Upeeta! Vielä vaan, sitten kiinni vaan, pallo vielä, Daniel! Siihen vie, Eino, siihen vie, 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 vie! Taas sininen, hae paikka! Eino, kannattaako jäädä ihan siihen? Sama Daniel, tee tila itselle! Helpompi lähtee! Vaihtoaika. Oh, anna tää tilanne mennä. Katsokaa missä on vihreät, vihreät!
Daniel. Hei. Muistakaa maalivahdin avaus, tulkaa ihan tähän laitaan. Te saatte sen pelitilan itselle. Jos te jäätte sen maalivahdin viereen, niin sitä on vaikea kääntyä. Vastustaja heti kiinni. Pelitila itselleni niin on helpompi lähteä kuljettaa. Vastustaja saa kiinni, voi vetää helpommin. Mikä muut lähemmäksi, paljon lähemmäksi. Valtukas ylemmäksi. Vielä vaan, otsi sitten pallo vielä. Voi vaan. Lähemmäksi vaan. Vielä otsi palloa sitten. Hyvä otsi. Mä otsi, hyvä Valtsu. Vanoa, hyvin haettu. Siinä puolustaa ihan. Älä heille yks! Ei kaikki samaa! Kiinni! Hyvä, sitten taas! Vavautsu, hyvä Aatos! Taas hae heti! Hyvä Ossi! Vielä! Vielä! Ja hae heti paikka itselleen! Aatos hakee palloa, niin sä haet itsellesi paikan samalla! Hei hei! Keskelle vaan, keskelle yks, vaan! Yksi lisäpelaaja. Daniel voi mennä. Valtsu! Uskalla joka kerta itse vaan. Sitten vaan aloitellaan. Taas hei, onko selän takana jollain? Onko selän takana? Mä Sofia, väännä! Lähelle Sofia, lähelle! Erinomainen, hyvä, jatka! Ire jatka, etsi itsellesi vapaa pelaaja! Loistava Daniel, upeeta. Jatka vielä. Oota, pistäkää se siihen. Hyvä Ossi, vie! Hyvä Noah!
Missä vastustaja, hei? Missä vastustaja, käsitsi omien vierestä, siihen niin sitten. Otti pallo vaan. Ja vasie vain on hieno. Ossi, muista kummalta puolen käännyt. Kummalta puolen käännyt. Ja eti. Loistavaa! Vielä. Hyvä Daniel, hyvä Eino, tosi hieno! Urheiluruutu kamaa! Älkää seiko vierekkäin, katsokaa mihin on tilaa. Pitää levittää omia paikkoja. Ja lähelle! Jatka! Vie! Ei kaikki samaa, hei, muista! Uskalla haasta. Ah, Daniel, mistä voit hakea? Missä on tyhjä tila? Hyvä Ossi, hyvä ratkaisu. Vielä! Pallo keskelle vaan jatketaan!